paljon palturia, mut mä teen sitä mun työkseni vaan. Ja siitä se leipä siihen pöytään Kippua. vaitaneen. Akke näytä kulli vaan, nyt oli huono juttu taas. Nyt heitä vittu siitä yhdellä. Heitä vittu hitti kotiin nyt. Voisi heittää kotiin ja mennä vittu kättä taas. Onks sulla kessu? Ei, mutta oli vaan. Mene näkin, onks sulla kessu? Vittuinen perse. Niin on. Se on 4 euroa yhdessä. Mulla on muuten hauskat se. Itse pikku hiljaa, kun ilmoittaa sikkaa. Sit. Oltiin eilen torressa. Mutta pojat vaan. Oltiin eilen torressa, katti Suomen peliä. Yhtäkkiä Toni ilmoittaa, täällä on kissa ihmisiä. Mä sanoin Toni, mennään vaan. Ja Toni ilmoittaa, et Vittu henkeä, vittu vittu saa. Sit mua vitutti yks juttu. Heitin teidät keskustaan. Holminen soittaa mulle, et missä vitussa sä oot. Mä sanoin sille, et on selvinpäin. Tuun kohta kotiin vaan. Holminen sanoo, että voi vittu tuo mun auto parkkiin vaan. Siinä kohtaa Holminen, mä sanoin vittu ole hiljaa taas. Sanoi Holminen, älä vittu Saikutaa. Mä sanoin, tää ei kuulu sulle, sit mä sanoin taas. Pikku torres, vittu se kaljahana. Aukeaa. Akke numero on tätä. Joo, odota. Mikä numero? Seuraava 0.